niin, terve, Pääsfinnis Gamer taas täällä. Tällä kertaa Slither.io merkeissä ilmeisesti joku matopeli vai tällainen. Eli siis meillä tosiaan se Minecraft-kausi kesken, mutta... Siellä niin siis Fortress ja Kekis. Fortress ja Kekis 07 ne tulee sitten, kunhan kerkii, niin ne tulee jatkaa sitä Titans-taistelua. Ja siis tässä on nyt tietysti PvP. Vieressäni sitten Road 800 ja minä sitten Mester. Ja nyt pelaa PvP. Jep. Ja sit, ui. Mun isoveli... Suoraan kylkeen. No se. Mun isoveli... Vitsi. Noniin. Noniin. Mä voin No, nyt pelaa vaan. Noniin. Lordi. Tää on. Lordi. Pääsee nyt pelaa. 800. Noniin. Pelaa. Pelataan. No niin, otetaan tästä näitä papanoita vai mitä nää nyt onkaan. Ja siis näillä kaikilla on toi joku Cheatrel 3. Joku Googlen käyttäjä vai mikä. Ui vitsi. Miksi mä pudotin papanoita? Mä tein. Se tais energiaa tälle Sanotaan nyt niitä vaikka papanoiksi. No, papaa noita syödään. Kuto, Vitsi, jätti mikäs Suomi-mato. tää on? Suomi-matoa. Kuole poika! Ei jotain ihan Suomi olla, vai onko? Onhan se Mä en tykkää susta. Mä sprintaan. Mikä vahinko? Ja nyt sitten... Nyt sitten tulee Nyt Mester. Mester mukaan. Elikkä... No ja nyt Mester pelaa. No niin, Playing Mester. Ui Mester. Ui niin. Ja kannattaa. Joo, todellakin sitten muistakaa tilata Kannattaa videota, vaikka tää ei ole vielä lopussa, mutta sanon vaan nyt. Tilatkaa ja tykätkää tästä videosta. Oi, tuomma tahto Joo, sitä. hei toinen, miksi nämä on noita ärsyttäviä silmämunamatoja? Mä en tykkää eniten kyllä amerikkalaisista niillä, että missäs me ollaan? Ei, me ollaan edes keskustassa. Eikö me olla keskustassa? Ei olla, mutta... Ai niinpä ei ollakaan. Ootas. Lähellä kuitenkin. Se on tiedon. No niin, mennäänpä sinne. Ootas. No, yritetään nyt kasvaa vähän isommaksi. Oot 306 aika. 300 saan. Niin mehän tonne päin. Ui. Mutta Oi vitsi, Mä siinä. vahingossa löin kameraa äsken. Niin sen takia siinä. ei siis mitään muuta tullut. Ai saamari. Mitä? Ui! Mikä Ui, vitsi? minä. No niin. Täällä on. No niin, nyt ollaan kyllä keskustassa jopa. No niin, nyt ollaan keskustassa ja... Niin vitsi, täällä on muuten aika isoja matoja, sanotaan vaikka näin. Minä tahdon hänen kanssaan, otan sut papanat. Just siinä. Mä otan sun papanat. Voisi hyvä enemmän papanat. Papanoita. Miltä ne Papanoita. maistuu? Mitähän nää syö? Mutta eikä siinä... Ui vitsi. Tiedän sen verran tästä välistä, että siis, että... tässä matoja pitää syödä ja siis tappaa toisia matoja. Vähän niin kuin matkittu versio Agariosta. Niin siis Agar.io versio 2. Mutta niin... No niin, anteeksi Anteeksi teknisiä virheitä, joten nyt tuli pientä häikkää sinne, mutta PvP sitten PvP pelaa. Ui. Ja mainoksia. Hiljaa. No niin, terve. Terve taas, niin jatketaan. Ja sitten ollaan taas PvP Slitherin merkeissä ja PvP pelaa nyt. Noniin. Joo, taas jälleen siis niitä pieniä Äskeisiä. teknisiä ongelmia. Tuli niinku viestiä sinne, mutta ei sen kummempaa. Elikkä siis on. Se sattuu välillä, mutta ei sitten mitään hätää. Elikkä Sitä Slytherissä. vaan vielä, että... Ui vitsi, ton jos Ota kiskas. Ei, niitä on tarkat paikat. Tarkat paikat. No niin, eiköhän se ole nyt muuten Lordin vuorossa. No niin, Lordin vuoro. Yes. Tämä näyttää olevan nyt 5 minuutissa tämä video. Ja loppuu satunnaisesti. Veikkaisin noin 9 minuutissa. Tai 5. Taidetaan lopettaa tämä Mitä? video nyt. Mitä vitsiä? Ei Piiristyksessä oot. Oot Ei. piiristyksessä. Mä oon piirret. Oho. Ei saanko mä nyt uudestaan jo? No. Mulla tuli pikku file. Törkeä. Tuolla mun takana joku isommat, joka menee. Seuraavasta sitten Mester pelaamaan. Ui, vitsi.
Se jätti näin isoja palloja, vai onko Mutta tässä kuollut? siis sori tosi paljon, kun emme ole oikein kasvaneet tässä paljon. Suunnilleen Uissa. 300 Emme ole mitään. on suurin Slitter I on mitään faneja. noita parhaimpia pelaajia. Että No, välillä ollaan on haluttu ollut. sitten, siis Enkka on 84 000, on se aika kova. Ja mitä mä tein? no niin, siinä tulee taas. What I doing? Juuri se näin. Pinna pala kaikilla aina. Pinnahan se palaa joskus, mutta Just näin. No niin, 2 + 1 oli äsken. Joten nyt. nyt pitää